God is a God of love, Jumala on rakkauden Jumala. and He wanted a family. Ja hän halusi perheen. And so He created the universe. Joten hän loi Now, I want to universumin. read you a very important verse. Haluan lukea sinulle hyvin tärkeän jakeen. Ephesians chapter 1, Efesolaiskirja luku 1, verse 4 and 5. jakeet 4 ja 5. Long ago, Jo ennen maailman perustamista, even before, listen to this, even before He made the world, jo ennen maailman perustamista, God loved us Jumala rakasti meitä and chose us ja valitsi meidät in Christ. Kristuksessa. His unchanging plan Hänen muuttumattoman has been suunnitelmansa to adopt mukaisesti us into His own family adoptoidakseen meidät lapsikseen, by bringing us to Himself through Jesus Christ. tuodakseen meidät itseään lähelle Kristuksessa Jeesuksessa. And that gave Him great pleasure. Ja tämä oli hänelle mieluista. God created the entire universe Jumala loi koko universumin, just to create this galaxy, galaksit, just to create this planet, tämän planeetan, and He put it on an axis just at the right angle to support human life. ja hän asetti maan kallelleen juuri oikealla tavalla, että se voi sallia elämän. If the Earth tilted 1 degree this way, we burn up, and 1 degree the other way, we freeze up. Jos olisimme kallistunut yhden asteen enemmän oikealle tai vasemmalle, niin So joko He kahtuisimme created tai a planet to kuoltuisimme. sustain life, Hänellä oli suunnitelma, jotta elämä voisi kukoistaa. just so He could create the human race, Jotta hän voisi luoda ihmissuvun. just so He could make you, Jotta hän voisi luoda sinut. so He could love you. Jotta hän voisi rakastaa sinua.